Moikka! Mun nimi on Sari ja mä olen täysin tavis. Kuulostipa toi siltä, että mä olisin tullut johonkin AA-kerhoon. Mutta joskus se on vähän vaikeaa myöntää, että sitä on ihan vaan täysin tavallinen ihminen. Ja silti mä päätin, että nyt mä rupean tekemään somea ja juttelemaan teidän muiden kanssa, koska netissä on ihan täysin tarpeeksi jo täydellisiä ihmisiä, niin otetaan nyt meitä tavallisia tyyppejä kans välillä. Mä miettisin tässä hetken aikaa jo, että mitä mä kertoisin ja päätin kertoa siitä, kuinka olin eilen Tampereella puoluekokouksessa ja se oli ihan kivaa, mutta se oli sitten myöskin aivan siis todella tylsää. Mä näin siellä pari tuttua, parit sanat vaihdettiin. He olivat edustajina siellä, niin he meni totta kai omia menojaan. Ja mä tapasin tasan 2 ulkopuolista ihmistä. Toinen oli talon sisällä ja myi erittäin hyvin vakuutuksia, ei siinä mitään. Katsotaan, jos mä saan jonkun kivan tarjouksen sieltä. Ja toinen oli sitten, ennen kuin mä lähdin, niin ulkopuolelta. Ja hän myi sitten tällaista lehteä, mitä sitten niin työttömät ja kaikki muut, niin kun, jotka ei ole työelämässä, niin pystyy sitten myymään sitä lehteä. Mä voisin jossain kohtaa tuossa näyttää, kun mä löydän sen tuosta mun tavaroistani. Mut joo, mun piti olla koko viikonloppu Tampereella ja nauttia siellä. Ja lopputulema olikin se, että minä sen muutaman tunnin käynnin jälkeen niin päätinkin sitten nukkua hyvin, katsoa leffaa ja ihan vaan nauttia olostani, mikä on sekin hirveän mielenkiintoista, että siitä ihan vaan olemisestakin pääsee nauttimaan huomattavasti paremmin, kun on välillä jossain muualla, että täysin tarpeeseen sekin tuli. Mutta sain nukuttua hyvin yöllä ja sitten jossain kohtaa päätin körötellä. Olen Salosta kotoisin ja 37-vuotias, 1 lapsen äiti. Ja 16 vuotta oli ravintola-alalla, kunnes päässä sanoi dingeli dongelia. Ja voidaan sitten jutella joskus vähän enemmän ja lisää mun elämästäni. Mutta tää oli nyt tässä tää yksi video, pikkupätkä tästä näin ja katsotaan mitä elämä tuo tullessaan. Hei hei!